Nyt on kaikille käynyt selväksi sellainen asia. Nüüd on kõik saanud aru ühest asjast. Se puu, se kuollut puu ei pelastu ilman ulkopuolisen toimintaa. See surnud puu ei või pääseda ilma välise abita. Ja tässä on isommassa kuvassa kysymys siitä, että koko ihmiskunta me olemme niin kuin tällainen kuollut puu. Ja siin küsimus ongi nüüd selles, et terve inimkond, me olemegi justkui see surnud puu. Meillä ei ole mitään mahdollisuuksia itsessämme pelastua. Meil ei ole mingit võimalustki iseennast päästa. Ei mitään. Ei mingit. Sen takia meidän ulkopuolella Jumalan on täytynyt toimia, tehdä jotakin. Seepärast meist väljaspool Jumal on pidanud midagi tegema. Ja siihen toimimiseen, siihen armon ilmenemiseen nyt liittyy Jeesus vahvasti. Ja sellesse toimimisse ja tegutsemisse nüüd tuleb Jeesus väga tugevalt mängu. Nyt tässä puhutaan anteeksi antamisesta. Ja siin nüüd räägitakse andeks andmisest. Raamatussa on anteeksi antamisella on 2 eri tasoa. Piiblis andeks andmisel on 2 erinevat taset. Ja tämä on sitä armon juurihoitoa. Jos tämän niin kuin tajuaa, jos tämä menee tänne korvien väliin, niin moni asia helpottuu. See on nüüd selle armu nii-öelda juureravi, et kui see nüüd läheb siia kusagile 2 kõrva vahele ja sellest aru saad, siis see annab kergendust. On taivaallinen armo. On taevalik arm. Se anteeksi antaminen, mikä liittyy siihen, mitä Jumala on tehnyt. See on andeks andmine, mis liitub sellesse, mida Jumal ise on teinud. Ja sitten on se anteeksi antamisen taso, miten me annamme toinen toisillemme anteeksi. Ja siis on see andeks andmise tase, kus meie inimesed anname teineteisele andeks. Eli miten se taivaallinen ikään kuin meistä tulee lihaksi tähän meidän ympäristöömme. Just kui sel viisil see taevalik tuleb meie kaudu siia ümbritsevatesse inimestesse ja saab lihaks. Taivaallinen anteeksi annon taso, se on ehdoton. Siis taevalise andeks andmise tase on kas tingimusteta või? Jah, ilma tingimusteta. Joo. Nyt, jos me lukisimme, tai kun me luemme Raamattua alkukielellä. Kui me loeksime Piiblit algkeeles, me huomaamme heti, että kun siellä puhutaan pelastuksesta ja armosta, niin siellä puhutaan 2 eri termeillä. Siis me märkaksime kohe, et kui räägitakse päästest ja armust, siis märkame seal 2 erinevat sugust siis termineid. Kun siellä puhutaan pelastukseen liittyvistä armosta, siis joka johtaa pelastukseen. Kui räägitakse armust, mis on seotud siis päästega, siellä puhutaan juridisilla termeillä, se on juridiikka, lakia. siis räägitakse juriidiliste terminite kaudu. See on siis seadusandlus. Se ei ole tämmöistä niin kuin moraalia tai tämmöistä sivellistä elämää, vaan se on ihan juridiikkaa. See ei ole siis midagi sellist moraalset või nagu sündsat elu või midagi sellist, vaid see on siis juriidiline küsimus. Ja niiden sanojen takana on kuva. Ja nende sõnade taga seal on siis pilt. Ja mä yritän nyt teille piirtää sen kuvan. Ja nüüd ma üritan teile joonistada selle pildi. Nyt me istumme kaikki taivaallisessa oikeudenkäynnissä. Me istume nüüd kõik taevasel kohtuistungil. Tämä ei ole eestiläinen eikä suomalainen oikeus. See ei ole nüüd ei Eesti ega Soome nii-öelda kohus. Tämä ei ole länsioikeutta. Se ei ole lääne õigus või õiglus. Vaan tämä on nyt sitä Lähi-idän sitä seemiläistä oikeutta. See on nüüd see Lähis-Ida, see seemi õiglus või kohus. No me istumme täällä taivaallisessa oikeudenkäynnissä. Ja istume siin taevasel kohtuistungil. Ja me näemme tuolla edessä. Nyt mun on pakko tehdä niin. Tulepas Jumala sieltä. Ja nüüd me näeme siin enda ees. Palume siis meille siia Jumalaks. Täällä tulee meille Jumala. Siit tuleb Jumal. Tässä on Jumala. Tässä näin. Riittää kun oot siinä. Siin on nyt Jumal. Sitten täällä on ihminen, me.
Tuutko sinä ihmiseksi? Tule. Siis nyt palume siia ka ühe inimese. Meie. Tässä. Ja minä hoidan teidän puheet puhelimesta. Siin vahepeal on nüüd inimene ja siis Ilkka hoolitseb nende omavahelise kõne eest. Hän on nyt taivaallisessa oikeudenkäynnissä syytettynä. Siis inimene on nüüd taevalisel kohtuistungil on siis süüdlasena. Ja täällä on tuomari Jumala. Ja Jumal on see kohtunik. Missä on syyttäjä? Kus on süüdistaja? Tuutko sä syyttäjäksi? Kas sa tuled süüdistajaksi? Saatanaksi. Nolo homma. Ja saatan on nüüd süüdistaja. Joo. Puolustusasianajaja ei vielä näy. Siis meie eestkostjat ei ole veel näha. Tämä on nyt sen sanan takana, mistä Raamattu kun puhuu armosta ja pelastuksesta juridisesti, niin nyt minä yritän kuvata sen, mitä siellä takana on. Siis kui Piibel räägib nüüd armust ja kohtumõistmisest juriidiliste terminitega, siis see pilt on see, mis on seal taustal. Tässä on meillä syytetty. Siin on meil süüdistattu. Hän ei puhu siellä mitään. Tema ei räägi seal midagi. Hän vaan on siellä. Ta vaid on seal. Tässä on meillä syyttäjä, saatana. Siin on meil süüdistaja ehk kurat. Hän kertoo tuomarille. Siis saatan räägib Eli kohtunikule ehk siis Jumalale, Mitä syntiä tämä ihminen on tehnyt? mida kõike pattu see inimene on teinud. Inimene, syyttäjä Syydistaja ja tuomari. ja kohtunik. Ne on kaikki samaa mieltä. Nad on kõik ühel meelel. Ja tuomari tuomitsee ihmisen, Ja kohtunik mõistab kohut inimesele. sanoo syyllinen. Ja ta ütleb, sa oled süüdi. Toteaa ihmisen syylliseksi. Ta ütleb, et inimene ongi süüdlane. Tämä on ensimmäinen vaihe. See on esimene etapp. Sitten tulee toinen vaihe. Siis tuleb teine etapp. Niin se tulee meidänkin tuomioistumessa. Nii see tuleb ka meie kohtuistungil. Nyt nämä miettii, minkälaisen rangaistuksen he antavat hänelle. Nüüd need kaks mõtlevad omavahel, et milline võiks olla see karistus, mille nad määravad inimesele. Syyttäjä vaatii rangaistusta ja Jumala yhtyy siihen. Se on niin kuin iankaikkinen kadotus. Ja süüdistaja nõuab siis karistuseks ja Jumal nõustub sellega, et see on siis igavene hukatus. Nyt kun me olemme seemiläisessä vanhassa oikeudenkäynnissä, niin siellä on sellainen mahdollisuus. Nüüd, kui me oleme selles semimaailma nii-öelda õigusistungil, siis seal on selline võimalus. Se oli roomalaisessakin oikeudenkäynnissä mahdollista. Ka Rooma kohtu nii-öelda istungil oli selline võimalus olemas. Nytten kun ihminen on todettu syylliseksi ja sille tuomitaan rangaistus, Kui inimene on leitud, et ta on süüdi ja talle on määratud ka karistus, niin joku toinen voi ottaa kantaaksensa sen rangaistuksen. siis keegi teine võib võtta enda kanda selle karistuse. Näinhän kävi Barabbaallekin. Näin kävi Barabbaallekin. Barabasega toimus samamoodi. Joo. Se oli mahdollista. Se oli jopa roomalaisen oikeudenkäynnissä mahdollista. See oli siis isegi seal Rooma kohtuistungil selline võimalus oli olemas. Ja nytten kun ihminen on todettu syylliseksi, Kui inimene on leitud, et ta on süüdi,
niin silloin tässä taivaallisessa oikeudenkäynnissä tulee se, että tuleekin joku toinen, joka ottaa ei sitä syyllisyyttä, vaan sen rangaistuksen kärsiäkseen. Siis nyt toimub see, et tuleb keegi, kes mitte ei võta seda süüd, aga ta võtab selle karistuse enda kanda. Ja se tarkoittaa, että ihminen on vapaa ja pääsee Se tähendab kotia. seda, et inimene on vaba ja pääseb koju. Ja se toinen, joka ottaa kantaaksensa sen rangaistuksen, joutuu kärsimään sen rangaistuksen. Ja see teine nüüd, kes tuleb ja võtab selle karistuse, siis tema kannabki seda karistust. Tähän kävi Barabbankin kohdalla. Nii toimus ka Barabasega. Kansa vaati ja Pilatus käytti oikeuttansa laittaa Jeesus ristille Barabbaan tilalle. Siis rahvas nõudis seda ja Pilatus kasutas seda õigust, et määrata siis Jeesus kandma seda karistust. Ja nyt hän on se, joka kantoi ihmisen syntitaakan. Ja nüüd tema on see, kes kannab selle inimese patu nii-öelda koorma. Tätä kun tämä toinen tuli ja otti sen toisen osan paikan täällä, Kui see teine tuli ja võttis tema asemel nüüd koha, tätä kutsutaan armahtamiseksi siis seda nimetatakse armu andmiseks tai vanhurskauttamiseksi või õigeks mõistmiseks tai lunastamiseksi. või lunastamiseks. Kaikki näitä sanoja, mitä Raamatussa käytetään, ne on juridisia sanoja, tarkoittaa tätä tilannetta. Siis need kõik sõnad, mida Piibel kasutab, need on juriidilised sõnad ja need kuuluvad siia. Tämä on se taivaallinen oikeudenkäynti ja tästä ei voi tehdä valitusta. See on nüüd see taevane nii-öelda õiguse mõistmine ja siin ei või teha erandit. Koska tämä oikeudenkäynti on käyty kaikkein korkeimman tuomarin edessä. Ja seda ei kaevata enam edasi, sest see on käidud kõige kõrgema kohtuniku ees. Jos tämä olisi käyty alemman tuomarin edessä, Kui seda oleks tehtud vähe alama kohtuniku ees, voitaisiin valittaa seuraavalle. võib kaevata selle edasi järgmisele Jos siihen ollaan tyytymättömiä, ja kui sellega polda ka rahul, voidaan valittaa EU jollekin tuomarille. siis võiks edasi kaevata Euroopa Liidu kohtusse. Mutta koska tämä on tapahtunut kaikkein korkeimman tuomarin edessä, Aga kuna see on nüüd juhtunud siis kõige kõrgema kohtuniku ees, sitä ei voi valittaa. seda ei või kaevata enam edasi. Ja nyt olkaa tarkkoja sanojen kanssa. Ja olge nüüd tähelepanelikud sõnadega. Ootte siinä. Nyt tuomari Nüüd kohtunik ei tee hänestä vanhurskasta, eli semmoista oikein hyvää uskovaista, Kohtunik nüüd ei mõista õigeks või ei tee sellest inimesest nüüd siis sellist vaga inimest. olkaa tarkkoja. Olge nüüd tähelepanelikud. Tuomari ei tee syytetystä vanhurskasta. Kohtunik ei tee süüdlasest siis süütut või õigeks mõistetut. Tuomari julistaa hänet vanhurskaaksi. Siis kohtunik kuulutab või tunnistab ta õigeks, Koska hän otti sen tuomion. sest tema oli see, kes võttis selle kohtuotsuse. No niin, kiitos teille. Aplodeja vähän. Aitäh ja väike aplaus. Nyt mä haluan jauhaa tätä. On nyt juurihoitoa. Nyt mennään syvälle. See on nüüd see juureravi ja nüüd me lähme veel sügavamale. Jos tuomari
olisi tehnyt ihmisestä vanhurskaan. kui kohtunik oleks teinud inimesest siis õigeks mõistetu, Silloin ihmisestä voisi etsiä niitä vanhurskauden hedelmiä. siis inimesest võiks hakata otsima neid õigeks mõistmise vilju. Mutta kun tuomari ei tehnyt, vaan julisti hänet vapaaksi toisen tähden. Aga kohtunik ei teinud seda, vaid kuulutas ta lihtsalt vabaks kellegi teise asemel. Niin silloin sen ihmisen ainoa oikeus on osoittaa sitä, joka otti ne syyt kantaaksensa. Siis selle inimese ainuke õigus on osutada temale, kes võttis nüüd tema eest selle karistuse. Ja nyt jos me puhutaan, koko ajan pysytään siellä raamatun kielen kielioppimuodoissa, Kui me nüüd kogu aeg püsime selles piibli keeleõppe sellises moodulis, niin tämä taivaallinen oikeudenkäynti, se puhutaan raamatussa semmosessa kielioppimuodossa, siis piiblis räägitakse sellest taevasest õigeks mõistmise kohtuistungist sellisel keelelisel viisil. se on auristi, sun pitää teologina tietää. Ma veel ei tea seda. Että sitä tapahtumaa ei voi enää toistaa. Et seda sündmust ei või justkui enam korrata. Se on tapahtunut kerran See on juba kord toimunud ja sitä ei enää voi toistaa. ja seda enam ei korrata. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Mida see nüüd igapäevaelus tähendab? No, katsokaa. Noh, vaadake. Minä Ilkka Mina, Ilkka, tulen tästä taivaallisesta oikeudenkäynnistä. tulen sellelt taevaselt kohtuistungilt. Minut on Jeesuksen tähden julistettu vapaaksi. Tänu Jeesusele on mind kuulutatud vabaks. Ja nyt mä olen vapaa. Ma olen vaba. Wow. Mä olen vapaa. Ma olen vaba. Sitten mä liikun vapaana. Siis liigun vabana. Ensimmäinen viikko hienoa. Esimene nädal, oi kui tore. Toinen viikko hienoa. Teine nädal, tore. Kolmas viikko, no hienoa. Kolmas nädal, no kah tore. Neljäs viikko, no melkein hienoa. Neljas nädal, peaaegu tore. Viides viikko, olikohan se edes totta? Viies nädal, kas see tõesti juhtus minuga? Ja sitten minua alkaa vaivaamaan. Ja siis mind hakkab miski vaevama. Minut julistettiin vapaaksi, Mind kuulutati vabaks, mutta mä en olekaan muuttunut. aga ma ei ole muutunud. Yhä edelleen sitä pahaa, mitä minä en tahdo, Ikka ja jälle seda halba, mida ma ei taha, minä teen. ma teen. Ja sitä hyvää, mitä minä tahdon, Ja see hea, mida ma tahan, minä en tee. seda ma ei tee. Voi minua. Oh mind. Ja minusta alkaa tuntumaan, että onkohan mä edes uskossa. Ja ma tunnen ennast, et pean küsima, kas ma ikka olen üldse usus. Miksi minusta alkaa tuntumaan siltä? Aga miks ma ennast niimoodi tunnen? Koska mä katson itseeni koko ajan. Sest ma vaatan ennast kogu aeg. Sitten mä keksin. Ja siis ma mõtlen, Minun pitää mennä varmaan uudelleen oikeudenkäyntiin. ma pean ilmselt minema uuesti sinna kohtuistungile. Ja sitten minä lähden sinne. Ja siis ma lähen sinna, Koputtele ovelle koputan uksele. ja tulee sinne, että kun musta tuntuu, että en mä olekaan uskovainen. Mulle tundub, et ma ei ole väga usklik. Ei musta oikein. Musta tuntuu, että kaikki ne synnit, ne painaa vaan täällä. Minust ei ole midagi head ja kõik need patud ikka, need rõhuvad mind siin. Voitaisko me käydä uudelleen tähän oikeudenkäyntiin? Kas me võiks uuesti korrata seda kohtuotsust ja kohtuistungit? Ja oikeustalon vahtimestari kattelee kirjojansa. Ja see kohtumaja administraator vaatab siis neid enda tarku raamatuid Ilkka Puhakka. ja vaatab Ilkka Puhakka. Tehän olette ollut jo täällä. Te olete juba olnud siin. Ette te voi enää tänne palata. Te ei saa enam siia tagasi tulla. Mene ja elä tämän asian kanssa. Mine ja ela nüüd sellega koos.
Siis kun Raamatussa puhutaan siis sitä armahtamisesta, vanhurskauttamisesta, lunastamisesta. kui piiblis räägitakse sellest õigeks mõistmisest, armu andmisest ja lunastamisest, Se kuva niiden sanojen takana on se oikeudenkäynti. siis pildina nende sõnade taga on see kohtuistung, mis on toimunud. Jeesus Kristus antoi itsensä Jeesus Kristus andis ennast ja otti päällensä meidän syntimme ja rangaistuksemme ja võttis enda kanda meie pattude karistuse ja vapautti meidät. ja vabastas meid. Eikä sitä enää toisteta. Ja seda ei saa enam korrata. Roomalaiskirje 4, Kiri roomlastele, 4:25. peatükk 4, salm 25. Mä käytän ihan liian vähän raamattua, pitää nyt vähän sieltäkin katsoa. 4:25. Kiri roomlastele, peatükk 4, salm 25. Lue se. Kes loovutati meie üleastumiste pärast ja äratati üles meie õigeks saamise pärast. Sen oikeudenkäyntin pointti on se, että Jeesus teki jotain, joka vapautti meidät rangaistuksesta. Selle kohtuistungi mõte on nüüd see, et Jeesus tegi midagi, mis vabastas meid karistusest. Ja tämä on armon perusta. Ja see on nüüd armu põhi, vundament. Siis mikä? Siis mis asi? Jeesus. Jeesus. Nyt menee vähän yliajaksi. Minä esittelen teille nyt armon mittari. Mä oon ihan itse keksinyt sen. Ja ma esitlen teile nüüd armu mõõdikut. Ma olen ise selle välja mõelnud. Mä myyn sitä teille tämän tilaisuuden jälkeen. Ja ma müün teile seda siis pärast seda, kui õhtu läbi saab. Täällä. Näettekö tämän? Kas näete seda mikri jalga? Tää on plusmerkki tämä. See on nüüd plussmärk. Kun minä olen tässä, Kui ma olen siin, niin tää kuvaa, että mun elämä on hirveän hyvin. siis see on pilt sellest, et mu elu on väga hea. Ja musta tuntuukin, että kaikki on hyvin. Ja ma tunnen ka, et kõik ongi hästi. No problem. No problem. No täällä on sitten, näette tämän mikrofonin tässä. Ja seal nüüd selle mikrofoni jala juures, Ja tää on miinus. see on nüüd miinus. Kun mä olen täällä, Kui ma olen siin, mikä ei ole hyvin. mitte miski ei ole hästi. Kaikki on ihan päin Kõik on täitsa, piip. Millä ei ole mitään väriä. mitte millelgi pole enam mõtet. Kuka ei tykkää musta. Ma ei meeldi kellelegi. Mä en missään onnistu. Ma milleski ei ole hea. Mulla on ihan sama, mitä tapahtuu. Mul on kõigest ükskõik, mis saab. Mä en välitä mistään. Ma ei huvitu millestki. Mä olen murheissani. Ma olen mures. No, tässä on väli. Siis täällä on kaikki hyvin. Seal on siis kõik hästi. Vau, hei. Ja täällä on kaikki huonosti. Ja siin on kõik väga kehvasti. Nyt kysymys kuuluu. Nüüd küsimus on selline. Kuinka pitkälle täältä plussasta Kui kaugele siit plussi juurest sinä pystyt menemään tuolta miinusta kohti, sa võid minna selle miinuse poole, että susta tuntuu vielä, että kyllä mä vielä vähän on uskovainen. et sa ikka tunneksid seda, et jah, ma natuke ikka olen veel usklik. Ja missä on se kohta? Ja kus on see koht? Se on täällä Joeli selän takana. See on minu selja taga, Jossa minusta tuntuu, kus ma tunnen, että Jumalakin on hyljännyt minut. et Jumal isegi on mind hüljanud. Ei uskova. Ei ole enam usklik. Ei pelastettu. Ei ole enam päästetud. Ei toivoa. Ei ole enam lootust.
Nyt pitäisi löytää tässä mittarissa, missä on se kohta, missä ikään kuin se armo murtuu. Nüüd peame sellel mõõdikul leidma üles selle koha, kus justkui see arm muutub. Ja jos sinä löydät sen kohdan, Ja kui sa leiad selle koha, se on vaikka tässä Joelin vieressä, see on võib-olla siin minu kõrval, ja sä löydät sen kohdan, sa leiad selle koha, niin sitten minun täytyy todeta, siis ma pean tunnistama, että tämä minun kehittämä mittari ei toimikaan. et see minu välja mõeldud mõõdik tegelikult vist ikka ei tööta. Se kertoo vain sen, että minä kuvittelen, että se on minussa. Se on minussa se pelastus. Siis see näitab ainult seda, et ma kujutan endale ette, et kogu see pääste on justkui minus endas. Nimittäin, kun Jeesus kuoli meidän tähtemme, Nimelt, kui Jeesus suri meie eest, hän pelasti meidät täällä siis ta päästis meid nii siin plussi poolel ja yhtä täydellisesti hän pelasti meidät täällä. ja sama täiuslikult ta päästis meid ka siin. Eli todellisuudessa sen taivaallisen oikeudenkäynnin jälkeen Siis tegelikkuses peale seda taevast kohtuistungit mä olen yhtä pelastettu täällä kuin tuolla. olen ma sama päästetud nii siinpool kui seal. Miksi? Miks? Koska ei minua pelasta se, miltä minusta tuntuu. Sest mind ei päästa mitte see, kuidas ma iseennast tunnen, Vaan minut pelastaa se, kuka minut pelasti. vaid mind päästab see, kes mind päästis. Ja jos minä täällä, elämäni täällä näin, Ja kui ma siin elades siin täitsa miinuses tajuan, mõistan, että minut pelasti hän, et mind päästis tema, niin mä tajuan, siis ma mõistan, mä oon yhtä pelastettu täällä ma olen sama päästetud siin kuin täällä. kui siin. Miksi? Miks? Koska minun pelastajani on tuolla. Sest minu päästja on seal. Ja silloin pitää oppia ihmisen ajattelemaan, uskomaan ja sanomaan. Ja siis peab inimene õppima, mõtlema ja uskuma. Kun sieluvihollinen sinua syyttää, Kui kurat sind süüdistab tai kun vaimo tai mies tai kaveri sinua syyttää, või naine või mees või sõber sind süüdistab ja kun oma tunto syyttää, ja ka sisetunne süüdistab, niin silloin pitää oppia sanomaan. siis peab õppima ära selle, et öelda, Te kaikki olette oikeassa, teil kõigil on õigus, mutta aga minun pelastajani on tuolla. minu päästja on seal. Nyt pelastus Raamatussa on juridinen asia. Päästmine piiblis on juriidiline asi. Ja se juridiikka perustuu tapahtumaan. Ja see juriidilisus siis on seotud mingi sündmusega. Ja se tapahtuma on se, mitä pääsiäisenä tapahtuu. Ja see sündmus on see, mis juhtub ülestõusmispühadel. Ja päättyy ylösnousemukseen. See lõpeb ülestõusmisega. Ylösnousemuksessa Jeesus voitti synnin, Ülestõusmises Jeesus võitis patu, kuoleman surma ja perkeleen vallan. ja kuradi valla. Tämä on juridinen oikeus. Ja see on juriidiline õigus. Voi kun sinä sen ymmärtäisit. Oh, kui sa sellest aru saaksid. Sä voisit oppia sanomaan itselle, että vaikka mä oon näin, niin kiitos Herralle, mä oon pelastettu. Sa õpiksid endale ütlema, et isegi kui ma olen selline, siis tänu Jeesusele ma olen päästetud. Suomessa Vaasassa Soomes Vaasas mä opetin tätä samaa asiaa. ma õpetasin seda sama asja. Ja kuulijat istuneet ja ihmetteli. Ja kuulijad istusid nii ja imestasid. Ja sitten kun mä kerron tämän oikeustapahtuman, Ja siis kun ma rääkisin ja seletasin seda nii-öelda kohtuprotsessi, niin tästä vasemmalta edestä nainen nousi ylös, siis siit eest pingist naine tõusis püsti,
ja sanoi, ja ütles, nyt minä tajuan. nüüd ma saan aru. Minä olen korkeimmassa oikeudessa töissä. Ma olen kõige kõrgemas siis kohtus või kohtumajas tööl. Ja kun meillä päätetään joku asia Ja kui meil otsustatakse mingi asi ja se lyödään pöytään, ja see lüüakse niimoodi siis lauale, mikään ei muuta sitä tuomiota. miski ei muuda enam seda otsust. Vaikka osapuolet olisi mitä mieltä hyvänsä, niin tuomio ei enää muutu. Ükskõik mis meelt siis need osapooled ka pärast on, aga see otsus enam ei muutu. Tällainen on se tapahtuma, mikä tapahtui taivaallisessa oikeudenkäynnissä. Ja selline ongi see sündmus, mis on toimunud taevalises kohtuistungil. Ei sitä muuta sinun omatunnon syytökset. Ja seda otsust ei muuda sinu enesetunde või sisetunde süüdistused. Ei sitä muuta saatanan syyttelyt. Seda otsust isegi ei muuda saatana süüdistused. Eikä sitä muuta sun kavereiden tai uskovaisten syyttelyt. Ja seda ei muuda ka sinu sõprade või lähedaste süüdistused. Jos sinä olet Jeesuksessa, Kristuksessa, Kui sa oled Jeesuses Kristuses, sinä olet pelastettu. sina oled päästetud. Ja usko tämä vaikka miltä tuntuisi. Ja usu seda ükskõik, kuidas sa ennast tunned. Sitten on se toinen armon taso. Ja siis on see teine armu tase. Se on sitä, miten mä annan kaverille anteeksi. See on see, et ma annan oma sõbrale andeks. Miten annan lähimmäiselle anteeksi. Kuidas ma annan oma lähedasele andeks. Miten mä annan omalle historialleni anteeksi. Kuidas ma annan andeks oma ajaloole näiteks. Kuinka mä annan itselleni anteeksi. Ja kuidas ma andestan endale. Toiset osaa sen paremmin, toiset huonommin. Osad oskavad seda paremini, osad oskavad halvemini. Mutta aina se perustuu siihen, että ensin minut armahdettiin. Aga alati see tugineb sellele, et kõigepealt anti minule armu. Ja sitten minä saan armahtaa. Ja siis seejärel saan mina seda edasi anda. Tän syvemmälle tästä ei enää voi mennä. Ja sellest sügavamalle enam minna ei ole võimalik. Miten kuolleesta tulee elävä? Kuidas surnust saab jälle elav? Se, että se armo. See on see, et see arm, Mikä on Jumalan armon ilmentymä? mis on Jumala armu ilming, Se on Jeesus Kristus. see on Jeesus Kristus. Että tämä Jeesus Kristus ottaa sen kuolleen puun tai ihmisen, See Jeesus Kristus võtab selle surnud puu või inimese, hoitaa sen, hoolitseb tema eest, ruokkii sitä, toidab seda antaa sille elämän. ja annab sellele elu. Jos tällainen henkilö ottaa tästä kuolleesta vastuun, Kui selline isik võtab sellest surnust nii-öelda vastutuse, niin se kuollu varmasti herää jossakin vaiheessa henkiin. siis see surnu kindla peale ärkab mingil ajal ellu. Tämä sanoi Lasarukselle kuolleelle haudassa, See isik ütles surnud Laatsarusele, kes oli hauas, tule ulos, tule välja, ja Lasarus tuli. ja Laatsarus tuli. Miksi Lasarus tuli? Miks Laatsarus tuli? Koska tällä armolla on valta tehdä kuolleesta elävä. See on seepärast, et sellel armul on vägi teha surnust taas elav. Ja tässä Jeesus yksinkertaisesti kertoo Ja siin Jeesus lihtsalt seletab äärettömän kauniilla ja syvällisellä tavalla, ääretult kaunil ja sügaval viisil, miten ihminen pelastuu. kuidas inimene võib pääseda. Siten, että Jumala rakkaudessaan hänet pelastaa. Seda kaudu, et Jumal oma armastuses päästab selle inimese. Se on meidän toivomme. See on meie lootus, Se on meidän uskomme. see on meie usk, Se on meidän jalustamme. see on meie julgustus.